kuuluisat matkustajat. Tässä teille tänään esittäytyy Martti Ylisak ja itse kuskina. Ja tässä tänään kartanlukijan toimii Tommi Hanhilampi, joka tunnetaan paremminkin Ankkalampi Barbarina. Ja toivotamme tervetulleeksi Järvellä Metalli ralliin Kaustisille. Ja toivottavasti tulemme tarjoamaan teille tänään miellyttävää seuraa. Ja EK1 lähtee tästä. Mites nuo valot meni? Eiköhän ne viidestä lähde. Patota. Joo. Elikkä 10. 5, 4, 3, 2, 1 ja men. Voi että kun jäi lyömään tyhjää. Yeah, let's see.
10 näitä. Minkä? Sä sanot 10. En mä tiedä. Mun mielestä siinä kattonut näkyy ne numerot tuossa. Joo. Sulla on niinkin hyvä näkö. Valoja. No kyllä mä kauempaa näin. Liikelle ei näe mitään, mutta kauas näkyy. 10, älä nyhätää. 5, 4, 3, 2, 1. Jaa. Ja oikealle lähtöä sieltä pyöriästi. Ja vasenta perää siitä. Ja oikealle tuolta vähän. Se tuli vähän rohkeammin. Joo, se oli hyvä, mukava tie tuu. Oli. Ois ollut eskortin tietä. Kyllä, kyllä. Nippi ja vähän vasemmalle. Vähän vasemmalle, joo. Mennään, mennään. Ja vasenta taas. Vähän pois, joo. Mennään vai? Ja nyt pikkusen kiristää. Ja oikealle siitä. Hyvin puropyörä. Paljonko sulla olikaan niitä ankkoja siellä lammessa? Tuo on se 200 ritte. Siitä vaan surja. Loivana menee. Loivaa ja tiedä mihinkä se nyt menee. Oikealle vähän. Joo, menee. Kyllä pappa rokkaa, hä? Se vasemmalle tuolta. Kääntyy se vähän jo. Nyt rupeamaan kunnon syketään hommaa. Nyt en oikein tiedä, kai se nyppi menee täys. Asenta on vähän. Joo, jalo. En tiedä, menisikö se suoraan. Menee. Nyt pappa rokkaa. Nyt rupeaa olemaan niinku oikeamman tekemisen meininki. Mut se on heti kun isompaa tietä, niin... Joo. Ja suoraan. Suoraan vai? Tuolta vasuri taitaa lähteä siitä. Ja menee.
rupeaa olemaan kunnon yrkkää. Heti sitten vasta kun ralli loppuu. Suoraan. Paljonko enää maaliin? Oikealle tuolta typyn jälkeen. Nyt ollaan isolla tiellä taas. Sitten kääntyy, ota vähän pois, kääntyy vasuriin. Sinne tiukemmin. Loivasti oikealle. Vasuri. Täytyy juoni. Mennä alas. Maali on sitten loiva vasuri alahan tästä maalin jälkeen. Pikkuisen tarkka, kun ei tiedä. No joo, se oli näin saatana. Joo. No joo. Kiitos. Niin. Maali nähtiin. Siltä osin. Ja vähän stoppia vielä siitä. Ja...